Huomenta myös urheilusta. Suomen alle 21-vuotiaiden jalkapallomaajoukkue selviytyi historiallisesti ensi kesän EM-lopputurnaukseen. Suomi voitti ratkaisevassa karsintaottelussa Itävallan lopulta vasta rangaistuspotkuilla. Me oltiin oikeastaan semmoinen niin kuin kaveriporukka. Meillä oli ihan jäätävä hyvä joukkuehenki, mikä oli varmaan yksi isoin syy, miksi me 2-1 kanssa pärjättiin silloin niin hyvin. Ja toki Rive löysi silloin hyvän pelisysteemin, mikä toimi meillä, mutta kyllä mä silti sanon, että se isoin syy oli se, että me haluttiin niin kuin oikeasti antaa kentällä kaikkemme toistemme eteen. Ja jotenkin siinä oli koko ajan niin kuin hyvä fiilis siitä, että me tiedetään, että pelataan kotona ja saadaan siitä hyvä tulos, niin me mennään kisoihin. Suomi selvittää tiensä Turun kiihkeässä illassa jatkoajalle hienon taistelun jälkeen oltuaan tappiolla 0-1. Jussi Vasaran kahdella maalilla ottelu etenee 2-1 tilanteessa jatkoajalle. Itävaltahan taisi mennä siinä johtoon kuitenkin, mutta sit, niin kuin mä puhuinkin aikaisemmin siitä joukkueen hengestä ja siitä fiiliksestä, mikä joukkueessa oli, että Jude Vasarakin pääsit pelaamaan, ei ollut edes joka tapahtumassa mukana ja tietysti teki ihan jäätävät, tärkeät maalit meille siihen. Jatkoaika ei tuo tulosta, edessä on rangaistuspotkukilpailu. Neljännet vetäjät. Juha Hakola sijoittaa varmasti pallon ohi Oleinikin. Ja Suomen viimeinen lukko Tomi Maanoja torjuu Suomen lopulta EM-lopputurnaukseen. Suomi voittaa 4-2 ja näin pikkuhuuhkajat tekevät suomalaista jalkapallohistoriaa. Pilkkukisassa niin jotenkin siinä oli jo se fiilis, että se ollaan voitettu. Musta tuntuu, että henkisesti Itävalta romahti, kun me tehtiin tai Jude teki ne maalit. Ja musta tuntuu, että sen jälkeen me oltiin kuin saatiin henkinen yliote Itävallasta. Ja no se pilkkukisa oli sitten jokainen vetäjä. Teki hyvät maalit, muistaakseni veti kaikki laukaukset ja saman nurkkaan, jos mä oikein muistan. Mutta ihan aivan niin kuin huikea ja yksi uran hienoimmista voitoista. Niin kuin jälkeenpäin sitä vasta ehkä niin kuin ymmärsi, että kuinka kova juttu se oli. Toki silloin eli siinä hetkessä tiesi, että meillä on hyvä joukkue ja me oltiin pelattu hyvin, saatu hyviä voittoja, mutta et se, että oikeasti päästiin pelaamaan niitä kisoja, niin oli se niin kuin tosi spessu juttu, mutta et se on kuitenkin, sen jälkeen ei ole 2-1 uudestaan kisoihin päästy, niin kyllä se niin kuin kertoo siitä, miten kova juttu se ylipäätänsä arvokisoihin pääseminen on. Kyllä riemu sytkii rinnassa, että uskomaton juttu. Ja tosiaan niin, painotin sitä, että vaikka kuinka paha tilanne voi pelissä näyttää, niin meidän pitää uskoa siihen, että me voidaan nousta. Se vaatii yrittämistä, loppuasti pelaamista. Itävalta oli 10 minuutin päässä lopputurnauksesta, mutta tämä joukkue näytti suuruutensa. Loppuasti pelaamisen, se valtavainen yhteishenge, mikä tässä joukkueessa on, ja toisiinsa luottamisen. Ja se kantoi hedelmää tänään.